porukka mukana, joka tekee meidän kanssa yhteistyötä Revyssä ja sitten Salohallissa meidän uusissa toiminnoissamme. Joo, tosiaan kesä on mennyt ja nyt siirrytään tämmöiseen sisätoimintaan. Are you listening? Damn. Joo, me ollaan hankittu tosiaan nämä, mistä istutte nyt, nämä punaiset tuolit. Me ollaan nämä hankittu viime keväällä. Nämä on Karjaan elokuvateatterin entiset tuolit. Tätä haettiin, purettiin, tuotiin tänne, välivarastoitiin kesän ajassa. Ja nyt tällä viikolla sitten koottiin ne ja saatiin ne tänne paikalle. Ja eikö se ole hyvät tuolit? Ne on todella mukavat. Ja sit ennen kaikkea se, että nyt ne on yhdenmukaiset värityksiltään. Ja sitten niiden tunnelma on niinku sama kuin näiden muidenkin. Sitten meillä on tämä 350 tuolia täällä. Ja ne on yhdenmukaiset. Jalkatila on riittävästi. Paitsi viimeisessä penkkirivissä, joka jouduttiin vähän tunkeamaan. Se ei mennyt ihan tasaan vanhojen kanssa. Mutta se viimeinen penkkirivihän meillä on nyt pois myynnistäkin kokonaan, että siellä on ihan harrasta. Nämä on niin kuin varapenkit. Varapenkit sitten tarvittaessa. Joo. Me tullaan näkemään syksyllä meidän jo keväällä ensi iltansa saanut mestari, joka itse asiassa tehtiinkin sen takia keväällä valmiiksi, että se sitten on tähän syksyn esityskauteen valmis. Muuten olisi pitänyt alkaa treenit tuolla kesällä jo, heinäkuussa, elokuussa, jos me oltaisiin tehty niin, että me olisi ollut ensi ilta niin kuin syyskuussa. Nyt meillä on uusinta ensi ilta syyskuussa ja pientä lämmittelyä vaille valmis. Kaikki lavasteet ovat verhon takana, ne on valmi. Mitään tuotantotöitä ei tarvitse enää tehdä. Muuta kuin työryhmä harjoituttaa sen vaan sitten lämmittää valmiiksi. Ja tämän mestarin kanssa me mennään tuonne marraskuun loppupuolelle asti tätä vuotta. Ja toinen oma tuotanto on tämä Hei me revytään -tuotanto, joka me herätetään meidän revy-toiminta 3 vuoden tauon jälkeen uudestaan henkiin niin, että se on kuitenkin ihan kokonaan uusittu. Totta kai revy on aina genrenä sama. Se ei sinänsä muutu miksikään. Se on revyytä, mutta se, että muuten se on aloitettu uudestaan. Siellä on eri käsikirjoittajat. Siellä on toinen paikka, missä me esitetään sitä. Eli me esitetään sitä nyt Musinen estraadilla ja me tehdään sitä tuonne 9.12. asti ja sen ensi iltaan 21.10. Et esityksiä on alle 20 kappaletta ja meidän työryhmä on käynyt katsomassa sen paikan tietysti, että Musinen sopii äärimmäisen hyvin tämän tyyppiseen esitykseen. Siellä on hieno tunnelma ja me saadaan varmaan sellainen ja mikä nyt vähän tiedän tätä meidän työryhmää, joka siellä lavalla on, niin se on sama. Uskalla luvata, että hyvää tulee. Siellä on taitavia laulajia, taitavia näyttelijöitä ja sen verran tiedän käsikirjoituksista, että se tulee olemaan revymäisen. Revyhän kuuluu olla hauska, sketsi, lauluja ja niin poispäin. Ja sitten se, mitä me tehdään täällä päänäyttämöllä tuon mestarin lisäksi, niin on aikamoinen liuta näitä meidän vierailuesityksiä. Niitä on melkein 30 ja siellä on vähän jokaisen makuun jotakin. Mä en käy näitä sillä tavalla läpi,
että mä pysähtyisin jokaiseen pitkäksi aikaa käydään nämä läpi suhteellisen nopean tuotannon lisäksi tänne päänäyttämölle. Tulee tuommoinen kuin Voi luoja. Se on muistaakseni mennyt Kansallisteatterissa ja onkin, koska siellä on, Sanna-Kaisa Palo on yksi näyttelijä. Ja se on Martti Suosalon tähdittämä näytelmä, joka samoin myöskin tämä Kivi ja taskussa, joka on tämmöinen ollut meillä monen kertaa ja se on tämmöinen kestomenestyjä. Ja Martti Suosalo ja Mika Nuojua riehuusin kaksistaa. Saarelaisen parasta ennen on tämmöinen yhden miehen näytelmä, joka on ollut myöskin meillä tuossa viimeisen vuosien aikana pari kolmenkin kertaa vissiin. Stand-up tulee olemaan meidän tämän syksyn tällainen yksi painopistealue ja se varmaan jatkuu. Tämä painopistealue. Meillä tulee olemaan päänäyttämällä 3 stand-upia. Musiines tulee olemaan ainakin 1 stand-upia ja sitten Ismo Leikolan suurkeikka tuolla Salohallissa. Elikkä näillä näkymin nyt sitten ainakin 5. Sakkari jatkaa. Joo, mä voisin olla semmoisen kuva, mistä meistä kaikki istuu tuohon lavan reunalle, ja sitä standia on vähän tyyppi taas. Seurataan myös standit taas eteenpäin. Ne on hyvä. Nyt on vähän tiivi. Nyt on kontti käy. Vielä. Kiitos.